Suomessa osataan juoda. Juomiseen ei tarvita syytä ja oikeastaan mikä tahansa syy on riittävä vetää pää täyteen. Mut me lähdettiin selvittämään, miksi Suomi ei juo. Tämä ajatus juomattomuudesta tuli ehkä yläasteella, kun muille kavereille tuli ajankohtaiseksi, että alkaa juoda, niin mä päätin, että mä en halua ryhtyä siihen. Semmoinen äänekkäisyys ja hälinöiminen ei ole mun mieleen, vaikka musiikissa se tietysti on. Suomessa tietysti alkoholikulttuuri on niin suuri osa, että kyllä sitä usein joutuu selittelemään ja kaikki ei välttämättä ymmärrä, että tämä ei ole asia, mitä mun on pakko tehdä. Ja että tämä on mun oma päätös, kukaan ei pakota mua juomattomuuteen. Ehkä mulla se niin kuin lopullinen päätös siitä, että silloin melkein 10 vuotta sitten, että haluan lopettaa juomisen, oli se, ensinnäkin se tapahtui tosi helposti, koska mä sain siitä yhdestä alkoholijuomasta ruokamyrkytyksen, joten alkoholi ei maistunut enää kauhean hyvältä. Mä vaan päätin, että tässä tulee enemmän mun elämään enemmän haittoja kuin hyötyjä. Mulla on paljon enemmän energiaa, mulla ei tavallaan tuu semmosia niin kuin aallonpohjia siitä, että nyt on juonut ja niin kuin tuli jotenkin huono mieli siitä. Kyllä mä välillä joudun selittämään sitä niin kuin ihmisille, että miksi mä en juo. Se on kuitenkin aika henkilökohtainen päätös niin kuin monessakin tilanteessa, mutta ei juo. Jos joku kokee, että hänelle ei sovi alkoholi, niin se ei heti tarkoita sitä, että on alkoholisti. Tai että olisi niin kuin alkoholismia. Vaan että niin kuin jokainen saa itse päättää, että onko se niin kuin juomatta vai ei. Mä varmaan ensimmäistä kertaa ehkä yläkoulussa niin kuin tavallaan jotenkin aktiivisesti mietin sitä, että käyttääkö alkoholia, kun tietysti siinä teini-iässä jengi rupeaa usein ainakin aiheesta puhumaan. Ehkä varmaan huomattavasti enemmän kuin mitä oikeasti käyttävät. Silloin tuli semmoinen olo, että ei tämä niinku ole mun juttu. Että ei niinku, tosiaan en niinku tuntenut yhtään minkäänlaista viehätystä siihen tai kiinnostanut laisinkaan. No, mulla tietysti ei ole yhtään mitään mihin verrata, kun en ole koskaan alkoholia käyttänyt. Mä en tiedä, että mikä nyt juomattomuudessa olisi silleen hyvää verrattuna siihen, että käyttäisi alkoholia. Mutta sanoisin, että ehkä sellainen yleinen hyvinvointi on oikein niin kuin kohdillaan. Nuoruudessa ei ehkä tullut kutsuttua kaikkiin tapahtumiin, mutta ei se nyt sinänsä haittaa. Osa mun kavereista juo, osa ei. Suurin osa ehkä juo. Joskus pitää kestää sitä, että ihmiset ei ehkä ymmärrä. Ja kyselee, että miksi näin on, miksi kieltäydyt täysin alkoholin juomisesta. Miten se voi olla joku asia, mitä sinä et koskaan tule tekemään. Tuntuu tietenkin hassulta itse asiassa ylipäätään olla, miettiä sille, että mitkä tässä olisi hyviä puolia, kun en oikeastaan keksi muuta kuin hyviä puolia. Ja jotenkin hankala ehkä myös miettiä, että tavallaan mikä kaikki liittyy ylipäätään niin kuin elämän valintoihin. Et on se, että olenpas elänyt terveellistä ja hyvää elämää. Voi sitä elää niin kuin ei-terveellistä elämää silleenkin, että eikä alkoholi, että vaikka joku syö mitä sattuu tai ei ikinä nouse sohvalta ylös tai muuta. Mitä mä niin kuin siitä saan? Et minkä takia mun pitäisi? Ja monesti jengi on se, että no, kun se kuitenkin siellä niin kuin rentouttaa ja vapauttaa. Ja mä olisin, että niin. Kun oltiin viimeksi baarissa, niin tanssin pöydillä. Selvinpäin. Et miten sä haluaisit, että mä rentoutuisin ja vapautuisin vielä vähän lisää? Pitäisikö mä jotenkin vielä vähän vapautua? Kerro toki, miten mä sen niin kuin teen. Mä oon miettinyt sitä, että uskallanko mä tuoda itsestäni esille sitä, että mä en juo. Mut sit mä päätin, että mä oon nyt pitänyt jokaisella mun fuksisitsellä, eli ensimmäisen vuoden opiskelijoiden sitsellä, meillä omassa tiedeskunnassa semmoisen puheen, että hei, että mä oon sitsannut yli 100 kertaa ja mä oon jokaiset sitsit tehnyt alkoholittomana. Että niinku, jos sä haluat olla juomatta, niin sä voit sen tehdä. Että tavallaan tuoda niinku sillä omalla esimerkillä sitä, että voi olla juomatta. Positiivisia asioita juomattomuudessa on tietysti
terveys pysyy hyvänä. Mulla biokemian tohtorina, niin mulla on hyvä käsitys siitä, miten alkoholi käyttäytyy kehossa ja mitä se tekee keholle. Niitä asioita minä en halua kokea. Rahaa kuluu vähemmän, juominen on kallista. Minä haluan säästää rahaa. En ole kokenut alkoholista johtuvaa krapulaa. Keikkakrapula on tietysti toinen asia. Keikalla baareissa tietysti niin. Ei itse artistit ehdi juoda niin paljon, siellä on paljon asioita. Tulee hoitaa ennen keikkaa. Yleisö on ehkä lähinnä ne, jotka sitten juo. Ja hyvä, että jos yleisöllä on hyvä mieli, vaikka voi se hyvä mieli olla ilman alkoholiakin. Musta tuntuu jotenkin hassulta ajatella, mitä sanoisin ihmiselle, joka ei juo. No mitä sä voisit tehdä, mitä tekemistä sulla on? Tuu ihan mitä tahansa. Mitä ei niinku juomattomana voisi tehdä? Ei voi ajaa kännipäissään kolaria. Se on tietty suuri menetys. Mut joo, mä väittäisin, että muuten niinku juomattomana kyllä voi niinku ihan mitä tahansa tehdä. Mä nyt tanssin tämmöisessä esiintyvässä ja kilpailevassa ryhmässä, niin paljon meillä on esityksiä sitten klubeilla. Luonnollisesti kun itse esiintyy, niin täytyy olla selvinpäin, koska muuten se homma ei pelitä. Niin se on ehkä semmoinen niin kuin myös yhteisö. Tavallaan tälleen niin kuin tosissaan tanssivat, jotain lajia tanssivat, että vaikka baareissa ollaan, niin ei kyllä ihan hirveästi mojitoja siellä kiskota. Vanhemmat on ravustanut aina, meillä on mökki, niin sitten tavallaan mulle ravut on semmoinen niinku aika niinku perusasia, että niihin ei välttämättä liity nimenomaan se juominen. Mutta sitten tietysti niinku kulttuurisesti ajatellen, niin siihen on kiva vetästä se snapsi ja luikauttaa vaikka laulu, mutta mun mielestä snapsi voi olla ihan silleen mitä tahansa. No jääkaappi täynnä nyt kaikkia mahdollisia erilaisia alkoholittomia juomia. Mä ostin vähän semmosia kokeilujuttuja, mitä mä oon aikaisemmin juonut. Niin se on myös kiva sitten. Kun muut juo alkoholia, niin sitten mä juon jotain muuta. Suomalaisessa alkoholipolitiikassa keskitytään tosi paljon siihen rajoittamiseen, mikä sehän on tosi niin kuin tehokas keino vähentää alkoholin käyttöä, kun sitä ei niin kuin saa valistuksella ja tai valistus on ehkä väärä sana, mutta semmoinen niin kuin informoimisella ja vaikuttamisella oli silloin mun mielestä tosi tärkeä merkitys, mutta kyllähän se, niin kuin, se rajoittaminen on niin kuin se, mikä määrittää meidän alkoholipolitiikkaa. Se, että olisi enemmän niitä niin kuin, esikuvia, jotka on juomatta ja tavallaan niin kuin keskityttäisiin myös ehkä juomattomuuden positiivisiin puoliin. Jos joku tai jonkun kaveri porukassa, niin useimmat juo, mutta itse ei haluaisi juoda, niin on oikeus sanoa ihan rohkeasti, että ei, mä en halua juoda. Ei ole pakko juoda, vaikka muut juo rohkeasti, vaan oma mielipide julkia sanoa ei. Jos siitä sitten saa kuraa niskaa tai joutuu kiusatuksi, niin sitten täytyy miettiä, että onko ne kaverit semmosia, joiden kanssa haluaa oikeasti olla. Mutta kyllä mitä mä siis työssäni, mä yläkoulussa ja lukiossa opetan äikkä ja S2, niin kyllä he niinku tosi hyvin tietää kaikki niinku alkoholin käytön niinku huonot puolet ja riskit ja vaarat ja mitä kaikkea se aiheuttaa. Tai eri levelillä jotenkin se niinku omasta terveydestä huolehtiminen. Mä luulen, että se varmaan vaikuttaa siihen, että et ei myöskään niinku nuoret sit alkoholia silleen käytä, koska halutaan pysyä hyvässä kunnossa. Koko ajan yhteiskunta menee tiettyyn suuntaan eteenpäin, kun sallitaan erilaisuus, sallitaan omat, niin kuin, omat mieltymykset ja niin kuin, tavallaan tällaiset, että ei tarvii. Että se niin kuin, yleinen konsensus ei ole se, että alkoholi on kaikkien juttu, vaan että juomatapoja on todella erilaisia. Joku saattaa juoda yhden alkoholijuoman vaikka kerran vuodessa ja that's it, joku ei juo yhtään. Et ehkä on hyvä olla semmoisten ihmisten kanssa, jotka tekee semmoisia asioita, mitä itsekin tykkää tehdä. Ja et kokee, että sit se kaveripiiri niin kun auttaa olemaan semmoinen ihminen, mikä itse haluat olla, auttaa sinua kasvamaan siihen suuntaan, mihin itse haluat kasvaa. Ihana sanoa toiselle, että joo, uskalla olla oma itsesi ja uskalla olla rohkea. Mut sit mitä jos ei uskallakaan?
Niin se on niinku ehkä semmoinen. Niin sen takia mä toivon sellaista, että yhteiskunta on sit se, joka tulee siihen. Ja että niinku tulee niitä esimerkkejä ja malleja siitä, että uskaltaa olla juomatta. Hieno asia, että nuorten keskuudessa juominen on vähentynyt. Mä luulen, että se johtuu siitä, että nuorilla on enemmän tietoa asiasta, enemmän tietoisuutta ja ehkä ymmärtää, että voi pitää hauskaa ilman alkoholia. Joka vettä, vesi on hyvää.